Heippa taas kaikille! Olen Visual Editor Teija Pasanen ja tämä on toinen tutoriaalivideoni. Tällä kertaa käsitellään vektorigrafiikkaa ja tämä on jatkoa aikaisemmalle tutoriaaliin, jossa käsiteltiin bittigrafiikkaa. Eli vektorigrafiikat on matemaattisiin funktioihin perustuvia tiedostoja, kuvioita, objekteja. Ne koostuu ympyröistä, kaarista, kolmioista, neliöistä. Eli tietokone laskee sun piirtämät kuviot, neliöt. Tietokone laskee ne kuvioiksi, joita on sitten helppo muokata jälkikäteen. Ja tässä näette, kuviossa on erilaisia pisteitä. Pisteitä voi siirtää ja pisteitä voi liikuttaa. Aina piirrettyä ja tehtyä kuvaa pystyy aina muokkaamaan. Kuten tästä huomaa, tästä puuttuu kokonaan bitit. Tässä ei ole resoluutio, tämä on täysin resoluutiovapaata. Eli kun lähennymme kuvaa, se on aina yhtä terävä ja tarkka. Ei tule mitään pikseleitä näkyviin. Eli vektorigrafiikalla pystyy tekemään niin isoa ja niin pientä kuvaa kuin tarvitaan, ilman että laatu kärsii. Eli bittikarttagrafiikassa kun tehdään, niin fontitkin kuvien ohella ovat pikseleitä. Tässä näkyy, että nämä koostuvat pikseleistä, nämä fontit, mitä taas sitten vektorigrafiikka-ohjelmassa ei tule pikseleitä. Näissä kumminkin on joitain vektorigrafiikka-ominaisuuksia, esimerkiksi valmiita muotoja, jotka käyttäytyvät vektorigrafiikkamaisesti. Mutta näihin tulee pikselit, kun näitä lähentyy. Näitä pystyy sitten kumminkin muokkaamaan vektorigrafiikkatyyliin. Nämä perustuu löyhästi vektorigrafiikkaan siten, että näitä voi tässä vielä muokkausvaiheessa suurennella ja pienennellä huoletta. Mutta sitten kun tästä tekee lopullisen JPG tai PNG, niin se muuttuu totaalisesti pikselimössöiseksi, eikä sitä voi enää sitten muokata. Vektorigrafiikka siis on täysin puhdasta linjaa. Erilaisten logojen lisäksi sillä pystyy tekemään erilaisia muotoja, kuvioita, siluetteja, ikoneita, mutta lisäksi myös sillä voi myös tehdä taidetta ja piirtää. Jotkut erityisesti piirtävät vain vektorigrafiikka-ohjelmilla. Vektorigrafiikkapiirroksessa on selvästikin puhtaammat linjat ja tasainen jälki. Eli vektorigrafiikan etu, että kuvaa voidaan suurentaa ilman, että se pikselöityy, se on täysin resoluutio riippumaton ja sitä voi muokata vain siirtelemällä pisteitä. Ja näiden tiedostokoot ovat bittikuvia pienemmät ja erilaisia vektorigrafiikka-ohjelmia on Adobe Illustrator, mitä te tuossa äsken näitte minun käyttävän. Sitten on CorelDRAW ja Macromedia Freehand. Adobe osti tämän Freehandin, joten sitä ei enää päivitetä, mutta vanhat ohjelmat ovat vielä monella käytössä. Ilmaisia ohjelmia vektorigrafiikan saralla on Inkscape ja OpenOffice Draw. Sitten näitä vektorigrafiikkatiedostojen muotoja. Niin tattadaa, täällä löytyy PDF. PDF on ohjelmistosta riippumaton, niin kuin aikaisemmassa tutorialissa kerroin. Se voi sisältää bittigrafiikkaa tai vektorigrafiikkaa, riippuen ihan kummasta ohjelmasta se luodaan. Sitten sähköiseen julkaisemiseen muun muassa ja itse tulostamiseen ja painamiseen. Ja PDF:stä täytyy muistaa, että fontit pitää muuttaa kurveiksi ja vektorimuodoiksi. Eli tässä näette esimerkin siitä, että kun täällä vektorigrafiikka-ohjelmassa kirjoittaa jotain, niin tämähän ei tästä pikselöidy. Mutta sitten jos kun tämä laittaa painotaloon, eikä painotalolla ole tätä kyseistä fonttia, niin se ei saa sitä auki. Niin suositellaan laittavaksi kaikki fontit, mitä on käyttänyt, niin muodostaa niistä vektorigrafiikkakuviot. Tässä olemassa se on tällä nimellä Great Outlines. Ja tästä huomaa, että nyt tämä ei ole enää fontti, mä en saa pääse tähän käsiksi enää, vaan nämä ovat nyt sitten vektorikuvioita, joita voi sitten halutessaan muokata. Erittäin kätevä silloin, jos jonkun fontin joku kirjain on sinusta vähän liian huono, niin näitä voi sitten vähän
itse muokkailla. Ja monista fonteista saa helposti tehtyä itselleen logon, kun ottaa jonkun perusfontin ja lähtee siitä sitten kikkailemaan ja muokkailemaan itselleen oikeanlaista fonttia siihen juuri omaan logoon. Mutta nyt tällaisenaan tämä käy painotaloon tulostettavaksi. Sitten vektorigrafiikkamuotoja on EPS. Se on PDFn jälkeen laajasti käytössä ja erityisesti julkaisu- ja painotalojen suosima muoto, koska se sisältää digitaalista tietoa kuvan koosta, tulostustarkkuudesta, itse fonteista ja tässä on myös muotoilu- ja tulostustietoja sisään ympättyinä yleensä. Ja kolmas on sitten SVG. Se voi sisältää vektorigrafiikkaa ja bittigrafiikkaa samassa. Ja SVGtä nähdään myös nettikäytössä, mutta monet selaimet eivät tue tätä SVGtä sellaisena, se tarvitsee jonkun ladattavan laajennuksen, kuten Flash tai JavaScriptin. Muita vektorigrafiikkamuotoja, mihin saattaa törmätä, on AI, eli Adobe Illustratorin oma tiedostomuoto, VMF, joka on Windows-käyttöjärjestelmän oma tuntema vektorigrafiikkamuoto, Macillä on oma vastaava Pict, ja sitten CorelDRAWin oma muoto CDR. Monet painotalot ottavat näitä vastaan sellaisenaan, jos heillä on kyseisen ohjelman sama versio kuin mitä teillä itselläännekin on. Ja sitten mitä vielä haluan korostaa, että vektorigrafiikkamuodot on älyttömän käteviä, kun logoa tehdään. Ei pelkästään sen takia, että sä voit suurentaa ja pienentää sitä, vaan sen, että sä voit logostasi tehdä monenlaisia oheistuotteita. Kun monet ompelu- ja kaiveruskoneet nykyään ovat tietokoneella ohjattavia ja ne lukevat yllättäen matemaattisia koodeja ja numeroita. Niin vektorigrafiikka-tiedostoilla saa hyvin helposti brodeerattua tai kaiverattua oman logonsa paitaan taikka metalliin. Minä olin mukana yhdessä pelitapahtumassa järjestämässä sitä ja sinne me tehtiin voittajille pokaalit. Tilasimme ne yhdestä yrityksestä ja sinne sai halutessaan lähettää oma vektorigrafiikkatiedoston, millainen fontti ja teksti siihen tulee voittajalle. Ja jonkinlainen kuvio, me laitettiin sen meidän tapahtuman logo siihen vektorigrafiikka-ohjelmalle ja nämä sitten tuli hienosti kaiverrettuna näihin pokaaleihin ja ne oli erittäin kauniit. Kangaspainotuskoneiden ja tulostimien koneiden tekniikka taas tukee paremmin bittikarttagrafiikkaa. Tässä kaikki tältä erää. Jos jollakulla on lisää tietoa vektorigrafiikkaan liittyen, kommentoikaa vaan alle tai vaikka omia kokemuksia. Nähdään ensi kerralla. Moi moi!